Moi! Me ollaan... Okei, Staken järjestäjät. Olette nyt Mikaelin ja Olgan matkassa. Me olemme sygnäyslaisia nuoria ja hakeneet sinne Stake-ohjelmaan. Lähdetään katsomaan, minkälainen koulu tuo sygnäys oikein on. Alright. Jos kattoo. Täältä kuuluu vähän lauluntaa, niin tsekataan kuka asiaa. Alright. Alright. Moi Maiju. Moi! Mitäs täällä kuunnellaan? Eiköhän se on niin hieno kansi. Kirjo Soki. Heviä ja kaikkea uutoa. Jesper. Tuolka mukaan mennään etsimään. Siellä syngäs chillaa. Alright, musiikkiluokka 1. Moi! Siinä välitunti jameja on hän menossa. Hakevat myös ilmeisesti Stake-ohjelmaan. Sitten mennään tsekkailemaan vähän muutakin. Siisti letti muuten. Hello, what's up? Yeah. Mitä kuuluu? Yeah! Kaikilla hyvä meininki. Niinpä Julle aina. Siinä on vähän ilmeisesti jonkunlaiset jamin aloitukset lähti. Siinä taas lähti. Julle, no niin, Julle! Onnittuko lähdittuu, kun menee? Onnittuko kaisaloon? Joo, onnittuko! Moi Juuso. Moi. Kuvaatko? Joo, totta kai. Kerros vähän, että onks sä minkälainen muusikko? Mä oon loistava muusikko. Sä oot laulaja vai? Kitaraa ja laulaa. Hyvä, hyvä. Ja sä oot hakenut tähän Stake-ohjelmaan, eikä vaan? Kyllä oon kaikkien näiden ihmisten kanssa täällä. Hyvä, hyvä. Okei, no me vaan tunnille. Mä kuvailen. Okei, moro Moi! Venla. Mä oon Venla ja mä laulan ja käyn myös tanssitunneilla. Alright. Moro! Mä oon Myvi, mä soitan pianoa ja mä laulan. Moi! Mä oon Eeva, mä harrastan teatteria ja laulan. Alright, kuulostaa hyvältä. Saara, moi. Moi, mä oon Saara. Mä soitan huilua ja pianoa ja laulan. Hyvä homma. Kalle. Moi, mä oon Kalle. Mä harrastan näyttelemistä ja mä laulan. Moro Konsta. Moro. Kerros vähän itsestäsi. Eli mä oon Konsta, mä soitan pianoa. Ja Alright. jotain. Kuulostaa hyvältä. Moro. Moi, mä oon Ansku. Mä tykkään laulaa ja tanssia. Hyvä homma.
Moro tytöt. Moi. Kertokaa vähän itsestänne. Mä oon Meritta ja mä laulan, soitan huilua ja tykkään näytellä. Joo, Mette, moi. Laulan, tanssin ja soitan viulua. Moi, mä oon Metta, mä soitan viulua ja laulan. Alright. Moi. Moi, mä oon Roosa, mä tanssin ja laulan ja soitan pianoa. Alright, hyvä homma. Matsko, moi. Terve! Mä oon Matilda ja mä soitan selloa ja laulan ja näyttelen. Okei, kiva. Julle. Moi, meidän mä räppäri. Joo, eli mä oon Julia ja mä räppään, ja soitan viulua ja tanssin. Hyvä, hyvä. Tiedän myös, että olet hyvä laulaja, joten... Minä, joo. Alright, siinä taisi olla kaikki. Kuka täällä oven välissä? Jonta, hei ihan unohtu. Kuvaaja, elikkä Mikael Mäenpää. Mä soitan kitaraa, laulan paljon. Muun muassa lauluyhtyeessä ja niin edespäin. Haluan myös kovasti päästä teidän Stage-ohjelmaan mukaan ja niin kuin kaikki nuo muutkin, jotka nyt jo lähtivät tunnille. Mutta nähdään. Okei, siinä oli vähän Syngnauksen musiikkitunnelmia. Ja näihin palaillaan sitten Stagen merkeissä. Kiitos.